No joo, kyllähän se meillä, niin kuin totta kai mietitään sitä, kun tehdään investointia, niin nimenomaan sitä niin kuin koko sitä kaarta, että se koko käyttöikä, käyttöaika ja kaikki muu semmoinen, niin kyllä me tuossa laskeskeltiin nimenomaan just se hintalaatusuhteella, lähdettiin sitä arvioimaan niin kyllä me päädyttiin siihen, että tämä on meille niin kuin hyvinkin järkevä ratkaisu, ja sitten kyllähän näiden käyttöikä on selkeästi, puhutaan kuitenkin 10 vuosista, että totta kai puupinta varmaan vaatii jonkinnäköistä huoltoa välillä, mutta niin kuin itse rakenne on kuitenkin semmoinen, että se kestää pitkääkin käyttöä. Ja tosiaan niin kuin meille taas se talouspuoli, niin yrityspuolella pitää tietenkin laskea myös sitten se, että miten se kuolettuu se tuote siinä tavalla, että saadaan se myytyä. Ja nämä yhtälöt meillä täsmäs hyvin.